No niin, tervetuloa uuteen videoon ja tää on nyt tämmönen itsenäisyyspäivän spesiaali. Niin meillä on nyt tässä 4 boosteria, 3 Lost Originia ja 1 Silver Tempesti. Lähdetään vaikka avaamaan nyt tästä Lost Originista. Ja me avataan siis nämä kaikki nyt tässä videossa. Joten pysykää videossa. Eikä lähtekää ekan boosterin jälkeen minnekään. Jää kanavalla. No niin. Ja sieltä koodia. Ja mä veikkaan sähkö. Ei, dark. Cedra, Traineri, Miensha, Meditite, Skovetti, Gligarri, Fatump, Sudowoodo, Matson Preverse ja viimeinen Hisuian Arcanine Holo. Okei, no lähdetään sitten toisen Lost Origin boosterin kimppuun. Ja mä siis säästän Silver Tempestin vikaksi, koska sieltä voi tulla se lukija alta sitten. Se me halutaan sieltä. No koodia. Ne. Mä veikkaan tuli. Ei, pysykki. Replicant, Traineri, Slikkuuni, Meditite, Skovetti, Gligar. Sitten tulee näitä samoja. Sudowoodo, Fatump, nämä kaikki oli tässä samassa äskeisessä. Mienfoo, Reverse ja Landorus Holo. Ei Holo. Normirare. No sitten 3. ja viimeinen Lost Origin boosteri. Koodia. Ja mä veikkaan vesi. Okei, se on vesi. No Leaf, Traineri, Hyönajama, Litleo, Gastly, Useon Chorua, Diglett, Binacle. Cast from Trainer Gallery. Tää on aika hieno. Ja viimeinen Porkent Zeta Normirare. Tää on oikeesti aika hieno. Ja sitten meidän ainoa toivo periaatteessa. Eli Silver Tempesti. Jos täältä nyt ei tuu mitään, niin sitten oikeasti mä en tiedä, koska me ollaan saatu 1 pulli tähän mennessä. Koodia. Veikkaan, että se on Dark Metal. Traineri, Jinxi, Traineri, Petilil, Chinchou, Ferroxuded, Pikachu, Ponyta, Quadstone, Reverse ja viimeinen Adriados Holo. No näistä nyt ei tullut kauhean erikoista, paitsi 2 holoa ja sitten tää Cast from Trainer Gallery. Mut kiitos kun katsoitte, nähdään ensi videossa. Siihen asti se ois moro.